Joo. Eli mä olen vähän likainen. Hyi. Ja se on vanhaa tuttajalle. Muistan. Kakaojauhot. Pohjasuomi. Nyt mä haluaisin SPstä. Ei sitällekään mitään. Mä tykkään siellä niinku mustan ihot ja 520. Ja mun kirkkaamus mä haluan esitellä. Ruumis 3 ja Diva Grip Girl. Ja virta on 9. Seppoisen Yrmeli. Victoria 1315. Aika jos muuta ollut. Mutta jos sä oot nyt MSS, niin sä katsot mun tyyppiin. Mut niinku, jos sä oot MSS:ssä, niin voitteko te auttaa nyt toimintapalveluille esimerkiksi, no en mä voi sanoa sitä, mutta mä kerron. 1, 9, 2, 4, 4, 8, 4, ja sitten seuraavalle levelille. Eli please! Voitteko te auttaa mut oikeesti? Sit mä haluan sanoa esiin. Elikkä mustan iho. Se on mun tyyppi. Ja yksi. Hyvä. Jos Selina X2 Tunnusta nyt ihan. Noin. Sit mä esittelen niinku niitten ekalla sivulla olleet niinku Higistores. Ja vähän mitään. Eli Ulias ykkösenä. Tokana Albander. Ja Alba. Sitten Mysti. Ja Salla. Yri. Hakkus. Ja Keesia. Oikeesti. Aika hauska ja Keesia, mutta se on niinku video. Muun niinku kammista. Jyri, Erkustar, Vilma, Iisu. Jip. Meerimuru, Chino, Usu, Gam. Tosiaan muutama. Chino. Oli se Russu. Toidelämmin. Todelämmin. Siksi. Tosiaan. Aivan nyt tärkeää. Jos mä oon nyt kovasti tehdä. Sitten pahoittelen, koska mä voin vastata viesteihin. Eli mitä te olette laittanut mulle? Eli mulla on nyt 18 viestiä. Ja niinku, voisitteko te laittaa ne viestit uudestaan? Mä en jaksa kattoo niitä. Mulla on ihan sikannasti hirveä määrä viestiä.
Niin. Mä en oo jaksanut katsomaan tosiaan. Niitä on niin paljon. Eli voitteko te lähettää ne uudestaan? Joo. Sitten tulee kaikkea turhia esiin. Muuten kerjääjät saa heti essun ja niin. Joo. Ja nyt mä voin tässä sanoa, että mun tulee ihan sika paljon niinku päivässä työkkaisia. Niin. Ne on mun sanoo. Et älkää välittäkö. Joo. Mun näissä videoissa on niinku verkkokamera tarkoitettu, sitten päivämäärä. Niin älkää välittäkö tästä tää logoa silleen. Se sanoo, että tätä sivua ei voi näyttää. Niin. Niin sit se tallentuu silleen. Nyt taas. Kyllä. No miten mä näytän tyhmältä jos mä teen näin. Tos. Nyt mä